Lämpimästi tervetuloa seuraamaan Kimallushaasin esittelyvideota. Tässä heti ensimmäiseksi näette Kimalluksen katetun ulkoporeallasalueen, jonka saa halutessaan yksityisemmäksi näillä väliseinillä. Ulkoporeallas ja avanto näin talvisin sijaitsee aivan tässä Kimallushaasin vieressä. Ja kyllä vain, Kimallushaasissakin on saunamahdollisuus. Ja täältä löytyy ihanat löylytuoksut ja näkymät. Sisälle mentäessä itse haasi näyttääkin tältä. Eli ollaan aivan järven pinnassa ja näkymät ovat 3 eri suuntaan päin. Haasipakettiin kuuluu herkullinen maalaiskurmea aamiainen itse haasille toimitettuna ja lisäksi on myös mahdollista tilata jaettava illallinen 2 hengelle. Täältä löytyykin sitten itse kylpytakit, tossut ja pyyhkeet. Tässä kylpyhuoneessa tulee hieman sellainen olo kuin leijuisi veden päällä. Se olikin sitten siinä. Kaikki haasit on nyt esitelty. Toivottavasti olette tykänneet näistä, sillä me ainakin olemme.